ajoneuvosta kerrotaan sen verran, että otetaan radiot pois, ei häiritse. Scania vuosimalli on 76, Ruotsin armeijan vanha vehje. Siviilimallin nimi on SPAT 111 ja Ruotti PV:hän sille antoi sit aikanaan TGP 40 nimityksen. Tässähän nyt on, aiemmin mulla oli vähän pienempi versio tästä ja nyt hommattiin isompi, kun vanha kävi pieneksi. Pikkuauto, mikä vanha oli, niin onkin tuolla vastapuolella nyt, mutta kyllä me ihan hyvin kurmootettiin niitä. Ei siinä sen puolen hätää. Tuolla hytialla on 11-litrainen suora Scanian kutonen ja 300 kaakkia. Siitä on ainakin joskus tehtaalla irronnut, että turboahdettu kone. Siihen pienempään nyt erotuksena ei ole muuta kuin, että tämä on ahdettu moottoriin. 70-luvulla epäkummallisesti niin automaattilaatikko tietysti tässä. Että sehän nyt on sitten vähän erilainen. Helppohan tämä on ajaa tietysti. Vähän kankea, mutta painaa tallan pohjaa ja menee metikköön. Sen takia tuo vinturi kyljessä, että sit voidaan kiskoa pois, kun jäädään jumiin johonkin rakoon. Ois ottanut sitä. No niin. Ihan hauska. Olen ihan varmasti osunut. Jes. Vieväksä? Ilmeisesti ei sit... Jes, elikkä Karun Kampfwagen, Nissan King Cab, vuosimallia 8 jotain. Vähän korotetun alustalla ja mutarenkailla ja Parolassa on ollut hyvinkin toimiva ajoneuvo. Maasto-ominaisuudet ovat olleet oikein mahtavat ja sähköt nyt on vähän olleen mitä on. Valot ei ole toimineet, mutta kyllä täällä ihmiset on liikkunut. Kohta alkaa mennä ihminen läpikin meidän lavasta. Torni on nopeasti kyhätty, ei kovin paljon tuota suojaa. Vai mikä on mielipide tornista sieltä? Vähän sattuu ottaa tuossa äsken, mutta kyllä tällä jengiä saa matalaksi. Ihan mukava tällä saa vitossa. Kunhan ei tarvitse kävellä, niin kaikki on hyvin. Tää on tää on niinku neitsyt reissu tälle ruostekopalle ja kyllä tää nyt toistaiseksi on mennyt ihan hyvin, mitä nyt menovettä syö ihan järkyttäviä määriä. Joo. Ja sit pystytään meidän tästä täkistä huomaamaan niin osuneet paladiinit ja talteen kerätyt paladiinit. Kiitämme vastapuolen pelaajia kyseisistä kappaleista. Lahjoituksista kiitos. Ja huomatkaa, siellä on onnea tuomassa aito Jäniksen käyppäällä tämän kyseisen auton Roadkill ja sitten joku peuran sarvi. Mitsubishi Pajero, vanha Inti huoltoauto, mikä on ihan tällaisenaan ostettu, 2-paikkainen. Ja ei täällä nyt oikeastaan mitään muuta ole tehty, kun rakennettu tonne uudet penkit tonne taakse, jotta mahdollistetaan mahdollisimman ison henkilömäärän kuljettaminen alueella. Tiimilogot ja ei täällä oikeastaan mitään muuta ole tehty. Neuvostoliittolainen AT-S tykin telavetäjä ja vajaa 40 litraa V12 diesel, 5 vaihdetta, 50-luvulta, tullut Suomeen 60-luvun alussa. Voimaa ja mukavuutta. Ohjaus sauvoilla niin kuin vanhan liiton telakoneissa kaikissa. Mihinkä päin käännytään, sitä puolta jarrutetaan. Täysin mekaaninen. Mittaristo, ampeerimittari, ilmanpainemittari, sitten öljynpainemittareita, moottorin ja öljyn lämpötilamittarit, kierroslukumittari ja nopeusmittari. Sähköinen öljypumppu. Öljypaineet nostetaan sähköllä ennen käynnistystä.